No niin, morjesta taas. Tuossa oli vähän puhetta tästä pyöräkuormajan semmoista yleisesittelystä kautta yhteenvedosta, tai kanavallahan löytyy monta kymmentä videota tästä itse rakentamisesta, mutta nyt käydään kokonaisuudessaan tämä kone läpi vähän tämän ominaisuuksista ja budjetista ynnä muusta, niin tullaan semmoinen yleiskuva. Eli tässä kunnossahan tämä kone on nyt ollut aika lailla vuoden päivät. Viime syksyhän se taisi olla, kun tämän kasasin nyt tähän ja sain kopinkin lasitettua sun muuta, että ainoa oli tuo vuodenvaihteessa, niin piti tuo ajopumppu huolta, että siitä meni se sokka poikki, niin se on ehkä viimeisin video, mitä tästä nyt on tehnyt, että siinä tehtiin se huolto ja sen jälkeenpä tällä on vaan ajettu. Nyt näyttäisi olevan 63,4 tuntia mittarissa. Että tuossa kesäaikana nyt ei hirveästi varmaan tullut ajoja. Pari kertaa taisi käydä naapurin auramassa silloin, kun oli tuo pumppu huollossa, mutta muuten kun aurasin tällä koko talven, niin siitä on suurin osa noista tunnista tullut. Kesällä lähinnä semmoista tavaroiden siirtelyä ja vähän multaa ajelin tuonne talon ympärille vielä, kun tein seinän vieruksia sun muita vähän ojo, niin sinne ajoin multaa ja hiekkaa vähän sinne tänne, mutta sai huilata kesällä välillä ihan pidempiäkin aikoja. Nyt pitäisi itse asiassa tehdä tähän taas huolto. Mä oon pyrkinyt siinä noin 10 tunnin välein rasvaamaan tämän ja katsomaan tuon pumppujen vetokotelon öljyn, että se vähän vuottaa, niin pysyisi se öljyn taso siellä sille, että se voitelisi sitä ketjuja ja niitä laakereita sitten kunnolla. Niin että se tuossa kohta tarkistaa ja tosiaan rasvata nämä tapit sun muut. Aurankin kannoin jo tuossa sisällä, että lunta tyrkkäsi jo tällä viikolla, niin nyt se taas alkaa se auraskausi, niin huoltaa kone kuntoon, että pääsee sitten työntämään lumia pois. Ja pesin koneen tuossa kanssa oli vähän pölyjä kerennyt tulla päälle ja hiekkaa vähän sinne tänne ja pesin ihan tuolla vaahtopesuaineella, painepesurilla. Enköhän ruveta harjamaan sen, ja nuo kopin lasit oli vähän jo sen verran pölyssä, että tuolle huomasi kun valo paistoi, niin vähän häirihti. Mutta en uskaltanut tosiaan noita ruveta harjamaan näitä sivu- ja takalasia, kun ne on sitä pleksiä, että jos se naarmunttuu, niin sitten se on vielä huonompi näkyvyys. Tuulilasihan on ihan oikeata lassi, niin sitähän pystyy hankkamaan kyllä. Aloitin tämän yhteenvetovideon jo toissa kesänä tai loppuvuodesta, niin saattaa välillä tulla pätkiä missä puuttuu tyyliin lasit ja on vielä ne vanhat renkkat tässä, mutta eipä ne muuten nämä mitat on muuttunut juurikaan. Jos lähdette näistä fyysisistä mitoista, niin leveys on leveämmillään 1,62 m renkkaan ulkolaidasta renkkaan ulkolaittaan. Raiden väli on sitten renkkaan keskeltä keskelle niin 1,37 metriä. Ja akseliväli on 1,8 metriä tälleen pituussuunnassa. Ja kokonaispituus on 3,5 metriä. Ja se oli muistaakseni, nythän tässä on paikalla vielä nuo aurastuet, niitä en koko kesänä ottanut pois. Ja se pikkusen laskeutuu vielä tästä alemmas, niin se vähän lyhenee. 3,5 metriä on tuonne takapuskuri ja työkiinnikkeen välillä. Vetokoukun päähän niin 4,20. Korkeus on 2,32 metriä tuonne ja se on tuonne pakoputken päähän. Ja siellä on myös tuo majakka, joka nyt itse asiassa on täällä takana, niin laitettaisiin tuonne noin majakka paikalle. Ja nostokorkeus, niin se on mitattu aika lailla tuohon tuon vilan kiinnikkeen tuon lukitustapin keskelle 2,9 metriä. Ja siinä vaiheessa se on tässä eturenkkaan etulinjalla jo tuo, että siinä ei ulottuvuutta enää tuosta tulee, mutta tietysti rukkipiikit niin kyllä pystyy, se on joku 2,7 metriä varmaan rukkilavan tähän pohjaan, jos ajattelisi tälleen kuormahyllylle, minkä se yltäisi. Ja maavara 30 senttiä tälleen tasaisella.
Se on tuonne runkopalakke. Se on aika tasainen tuo pohja, että siinä on niin kuin koko runkolinja aika lailla se sama 30 senttiä. Ja sitten kääntöympyrä. Kääntökulmahan tässä niin on 42 astetta. Se on kohtuu niin kuin tiukka. Ja eilen tässä just vähän siivolttiin, kun saatiin tämä hylly tähän, niin nostin tuonne rukkilavoja, niin näppäräisin on tässä niin kuin hallin sisälläkin tätä kyllä pyöritellä. Niin kääntöympyrä sisämitta on 2,5 metriä ja ulkomitta sitten 5,7 metriä. Että ei se nyt ihan niin kuin tuommoisella kappella tiellä paikallaan pyörähä ympäri, mutta 6 metrissä niin aika helppo on pyörä, että U-käännössä lähti toiseen suuntaan. Takakeennon kallistuskulma on 14 astetta, eli tässä on kiinteä tuo runkonivel, se vaan kääntyy, ja sitten tuo taka-akseli on tosissaan keino, niin sillä peittää joka rengas niin kuin maassa niin kuin sen, minkä tuo 14 astetta nyt antaa. Mutta ei ole vielä tullut semmoista tilannetta vasta, että se olisi loppunut kesken. Oma paino tälle niin kuin nesteet paikalla niin on aika tarkkaan 2000 kiloa. 735 on tuolle ilmassa on molemmat puolet. 630. Eli oma paino aika tarkka se 2000 kiloa ja etuakseli tosissaan 730 kiloa tälleen ilman työkaluja ja taka-akseli 1260. Ja nostokyky maasta trukkipiikeillä niin aika tarkkaan on 1000 kiloa. Toissa kesänähän me nuo pihalaatat laitoin tuonne talon ympäri, niin siinä testasin aika tarkkaan sen, kun siinä oli 1200 kiloa laattaa ja ei noussut, niin otin aina pois jonkun verran ja taas kokeilin. Ja se oli hyvinkin tarkkaan tonni tosissaan tuolla rukkilavalla paino, kun se sitten maasta lopulta nousi. Ja se on niin kuin, mikä siinä niin kuin tuli vasta, niin tuo niin kuin hydrauliikka, eli molemmat nosto- ja kippisylinteri, niin hyvin tarkkaan siinä tonnissa niin alkoi olla, että niin kuin alkoi varoventtiilit niin kuin päästämään läpi. Ja perä oli niin kuin silleen vielä maassa, mutta niin kuin tuntui, että se on tosissaan niin kuin kevyt. Että se on aika hyvin niin kuin tasapainossa tuo hydrauliikka ja perän paino sitten, että niin kuin molemmilla tulee se raja niin kuin aika lailla yhtä aikaa vastaan. Ja moottorinahan tässä on tuo 1.6 turbodieseli Volkkarilta, mikä on muun muassa tölkeissä, eli transportereissa ja sitten näissä muissa 80-luvun Volkkari kautta Audi. Ja alunperinhän tässä oli niin kuin, tuli mukana tuo 1.6 Vapari, mutta siinä oli puristukset hukassa, männärenkaat oli niin juminut, niin sitä en saanut kääntiä, vaikka yritinkin ihan useamman illan sitä. Sen verran fuskas tosissaan alakertaan sen painetta, että ei se käänti lähtenyt. Ja sitten hommasin tämän ihan toisen moottorin turpolla suoraan. Tälläkin moottorilla on kyllä paljon ajettu, mutta tähän on kuulemma tehty niin kuin kansiremontti jossain vaiheessa, niin se nyt pitäisi olla niin kuin ihan hyvässä kunnossa oleva moottori, eikä tuossa sinällään ole mitään häikkää ollutkaan. Ja tehohan tuossa myllyssä on 50 kilowattia. Ja maksimikierrokset, nämä nyt ei ole se maksimikierrokset, mihin tuo moottori pystyy, mutta niin kuin mihin nuo pumpun maksimit on mitoitettu. Se oli ennen 3300 nuo maksimikierrokset, mutta me muutin noita pumppujen välityksiä samalla, kun tein sen ajopumpun huollon. Nyt se on pikkusen vähemmän, eli olisiko se johonkin 3000 pintaan noin se, nyt se maksimi, että pumput alkaa olla maksimilla. Ja ajopumppu on Sauer Danfossin 15-sarjalainen, ja siinä on niin kuin maksimituotto 57 litraa minuutissa. Ja maksimipaine on 200 baaria niin kuin valmistajan mukaan, ja se on aika lailla nyt niin kuin siihen säädetty. Ehkä voisi pikkusen ruuvata 20 baaria, jos tuntuu, että sitä kautta halusi tehoja lisää, mutta toistaiseksi on ainakin se 200 baaria. Ja ajomoottorit, eli joka renkassa on oma ajomoottori, napamoottori.
ne on Danfossin OMTS 250 HD. Eli tämä on aika lailla sieltä niin kuin pienimmästä päästä teholtaan. Siinä on 250 kuutiosenttiä niin kuin per kierros se tilavuus. Tietysti mitä pienempi se on, niin sitä nopeampi tämä kone on, mutta vastapainona sitten negatiivisessa suhteessa, niin se on ainut, mikä pystyy tähän, niin kuin, se on ainut, millä pystyy vaikuttamaan tähän niin kuin etenemisvoimaan. Niin on tuo moottorin koko tai renkaan halkaisija. Niin me on välillä vähän miettinyt, että 315-set moottorit kun olisi, niin saattaisi olla se pikkusen niin kuin parantaisi tuota kulkua, että ei olisi niin rajoilla aina noissa tietyissä tilanteissa. Se kumminkin muistaakseni yli 100 newtonia tuli vääntö niin per rengaslissa, että se oli kumminkin sinällään ihan huomattava prosenteissa se ero. Mutta toistaiseksi mennään nyt näillä, koska ei ne ihan ilmaisia ole ne moottorit. Ja nopeudet tälle niin kuin tuolla maksimikierroksilla, niin hittalla puolella 7 kilometriä tunnissa ja nopealla sitten tuplat eli 14. Kun tässä oli se Joutran 1100 trukki vähän niin kuin se pohjapaketti, mistä tuli tuo koppi ja sitten tätä hydrauliikkaa, niin se hidais ja noppe on niin kuin sen pohjalta tehty, hyvin samanlainen. Eli siellä on venttiili tuolla, millä niin kuin nopealla puolella se työntää tuon pumpun öljyn suoraan jommalle kummalle niin kuin etu- tai takapäälle ensin, ja sitten se paluuöljy pyörittää sitten sen toisen piirin. Eli se käytännössä tarkoittaa, että silloin sitä ei ole kuin 2 moottoria, millä on niin kuin täys teho, eli täys paine. Ja ne toiset saapi vaan sitten niin kuin jämät, eli ne vaan pyörii mukana. Mutta silloin saadaan niin kuin se koko tuotto vaan niin kuin 2 moottorille. Ja sitten taas hidas puoli, se menee 50-50 virtasekoventtiilin läpi, mikä niin kuin jakkaa sen öljyvirtauksen 2 yhtä suureen osaan. Niin silloin puolet menee eteen ja puolet menee taakse. Eli se vauhti hidastuu niin kuin puoleen, koska se öljyn määrä menee niin kuin jaetaan 2. Niin silloin etu- ja takamoottorit saa kaikki niin kuin sen täyden paineen. Ja kuten tuossa höpöttelyvideossa muutama viikko sitten huomasi, niin se pikkusen kyllä niin kuin suttii mielus, jos vähänkin on niin kuin tyhjä ilmassa joku rengas. Niin se on se 50-50 venttiili yleensä niin kuin reitattu tietylle litramäärälle, missä se niin kuin toimii optimaalisesti. Niin se voi olla tuolle paikaltaan lähtiessä, kun siellä ei juuri virtausta ole. Siellä on paine, mutta ei virtausta. Niin me en tiedä, saako se miten hyvin sitten pidettyä sitä painetta siellä, että kun toinen piiri pääsee niin kuin täysin vapaasti periaatteessa pyörimään, kun rengas on ilmassa, niin se toinen on sitten aika heikolla. Että sinällään voisi kyllä mitata joskus ihan mielenkiinnosta, että laittaa vaikka etupiiriin painemittarin ja ajaa koneen semmoisen tilanteessa, että peräpää on niin kuin ilmassa ja että katsoo, että työntääkö se etupäähän silloin niin kuin painetta, että onko siellä oikeasti veto päällä vai ei. Mutta se voi johtua myös siitä, että nämä on niin kuin alimitoitetut nämä vetomoottorit, että ei se etupää yksin jaksa niin kuin sitten liikuttaa. Että se näyttää, että takarengas pyörii ilmassa ja etu ei tee mitään, mutta voi olla, että siellä on se täys voima käytössä, mikä on, mutta se ei vaan riitä niin kuin liikuttamiseen. Että se voi olla niin kuin sekin. Ja työntövoiman mittasin silloin, kun sain tämän jollain tavalla nippuun, niin laitoin tuohon 2-pilarinosturin tämän niin kuin kiinni ja tuon vaakan ja tuon 1000 kilon vaan siihen väliin ja lähdin niin kuin ajamaan vaan paikaltaan toiseen suuntaan ja kahan mitä vaaka näyttää. Niin hittala puolella se työntövoima on 7200 newtonia. Ja eessä ja takana ei muuta lukkoa tässä ole. Tässä on periaatteessa niin kuin avoperät eessä ja takana. Että jos toinen rengas, jos vasemmanpuolimmainen rengas vaikka pääsee ilman, niin silloin se kaikki öljy menee tänne ja oikeanpuolimmainen ei saa varmasti yhtä painetta, että menee kyllä se öljy siinä vaiheessa niin kuin helpomman reitin kautta. Olen miettinyt välillä, että pitäisikö vaikka eteen hommata semmoinen samantyylinen 50-50 venttiili ja sitten sähköinen, että sen saisi niin kuin sitten sähköisesti päälle ja pois ohjattu niin kuin sen kautta se öljyn menemään, mutta toistaiseksi on vielä menty näin. Ja tuo ajopumppuhan on muuttuva tilavuuksinen pumppu,
Eli siellä on ihan vipu tässä versiossa, mekaaninen vipu, mitä kääntämällä se kääntää sitä sisällä olevaa levyä ja se pumpun kulma muuttuu ja tuotto niin kuin muuttuu sen mukaan. Eli se on niin kuin täysin kontrolloitavissa se tuo ajon nopeus ja suunta sillä mekaanisella vivulla. Ja se on sitten ajopolkimeen tuolla vaijerilla tulee. Eli yhdellä polkimella tehdään se vauhdin säätö ja suunnanvaihto ja periaatteessa jarrutuskin tässä, niin se jarruttaa kyllä, kun päästät vaan ajopolkimen keskelle, niin tässä ei niin kuin muita jarruja ole. Ja käsijarrukaan ei tällä hetkellä ole mitään, että se tuo kyllä jollain tavalla pitää tuo hydrostaattinen veto niin kuin itsensä paikallaan, paitsi sitten jos jossakin moottorissa on jotakin ohivuotto, niin sitten se pikkuhiljaa niin kuin ryömii. Ja varsinkin jos on niin kuin vähänkin kulmaa, niin kyllä se sitä lähtee ryömimään, että minun pitäisi tehdä jonkunlainen käsijarru ratkaista kyllä. Se on vähän hankalaa aina, kun joutuu välillä niin kuin sammuttamaan koneen sen takia, että joudut hyppäämään kopista ulos ja jossain tilanteessa jopa laittamaan jonkun puupalikan renkkaalle, että se nyt ei valu sinne sitten ajan kanssa. Niin käsijarru pitää ratkaista. Ja työpumppu on David Brownin 1900-sarja ja se on ihan tyhmä rataspumppu, eli se työntää koko ajan öljyä. Siellä on niin kuin avoimet nuo lohkot, eli se koko ajan kiertää, eli koko ajan se öljy kiertää niin kuin takaisin tankkiin, vaikka et mitten liikettä teekään. Toisin kuin ajopuolella, jos mitään ei tapahdu, niin se öljy periaatteessa pyörii vaan sillä pumpun sisällä, se ei niin kuin sieltä muuta kuin kotelovuodon kautta menee tankki, mutta muuten se niin kuin ei kierrätä öljyä silloin, toisin kuin tämä työpumppu. Ja työpumpun maksimituotto on 43 litraa minuutissa. Ja siitähän otetaan niin kuin ohjaus ja sitten tämä kuormaaja plus sitten nämä ulkoiselle laitteelle olevat lähöt, mitä on tässä keulassa. Niin. Siitä kun nostin sitä pumpun kierrosta, kun muutin välityksiä, niin nyt se on niin kuin, että tälleen niin kuin normikäytössä niin se on ollut ihan riittävä. Eli ohjaus on ihan ok ja silti aisat liikkuu niin kuin tarpeeksi nopeasti. Sitten jos tähän haluaisi ottaa työkoneita, mitkä käyttäisi niin kuin enemmän öljyä, niin sitten tuo jääpi kyllä hyvin äkkiä pieneksi tuo työpumpun tuotto. Mutta tämmöisen niin kuin aurakäyttöön ja muuhun, missä tässä nyt on ollut hyöty, niin ihan riittävä. Ja minulla on tässä tuo virtauksen jakoventtiili, koska siinä on tuo ohjaus ja kuorma ja samassa, niin ensisijaisesti menee se öljy tuolle ohjaukselle, koska se on niin kuin turvallisuussyistä jo tärkeämpi, että jos se ajat tuolla ja nostat kahvasta ja se aisat lähtee, mutta ohjaus häviää, niin se ei ole kovin hyvä homma, vaikka näillä nopeuksilla nyt tuskin vielä katastrofi. Mutta joka tapauksessa niin se ensin antaa tuolle ohjaukselle ja sitten loput, mitä sitä tuotosta jää yli, niin se menee sitten tänne niin kuin kuormaajan lohkoon. Ja me ollaan tuossa kopissa vipu, mistä sitä suhdetta voi niin kuin säättää. Eli jos enemmän haluat ajaa ja tuntuu, että se ohjaus on vähän niin kuin nihke, niin voit laittaa pikkusen enemmän niin kuin ohjaukselle. Ja sitten taas, jos on tilanne vaikka, että me laittaisin tähän hydraulisen halkojan, että ottaisin tästä niin kuin öljyn sille sylinterille ja kone on paikallaan, niin silloinhan ohjausta ei tarvitse ollenkaan. Me voidaan laittaa kaiken tuoton sille pelkästään niin kuin tälle kuormaajapuolelle. Niin silloin se niin kuin tyhjäkäynnilläkin jo toimii aika rivakasti se mäntä siinä. Niin siinä on semmoinen säätömahdollisuus vähän tilanteen mukaan. Ja työpuolen paino on 170 baaria, se on niin kuin siihen säädetty. En muista, oliko se nyt sen pumpun maksimi vai noiden lohkojen maksimi, mutta se nyt on ollut ihan riittävä. Tietysti jos haluaisi enemmän nostaa, niin voisi sitä ehkä vähän ruuvata, mutta sitten alkaa kyllä peräpää tosissaan nousemaan jo ilman. Ja tosiaan ohjaus on orbitrooli-ohjaus, eli se on vanhasta Volvon pyöräkuormaista tuo orbitrooli tuolla ratissa, ja siitä samasta on sitten niin kuin 2 ohjaussylinteriä tuolla keskinivelen molemmin puolin. Että ohjaus niin kuin teho tässä kyllä riittää ihan varmasti, että 250 mänttää ja kohtuullisen matkan päässä vielä, niin se ei lopu kesken, en usko hetkeäkään. Jos se muuten mennä jää kiinni, niin aina voi ohjauksella näillä linkkukoneilla vähän niin kuin nitkutella, niin se saattaa auttaa. Ja tuo orbitrooli, niin se on OSPA kautta OSPB 200 se malli. Ja siellä puolella ja ohjauksen paino on sitten 70 baaria, siellä on vähän vähemmän.
Ja Orbetrollissa rupesi vuotamaan öljyä jonkun verran tuonne hyttiin tuossa aika lailla sen jälkeen, kun sen sain ekan kerran testiin, niin siihen vaiheeseen kanssa tiivistet, niin nyt se on pysynyt kuivana. Ja tuo säiliökompleksi on kanssa sitä samasta Volvon pyöräkuormeesta. Tankkikompleksikin muokattuna. Polttonetilavuutta on 80 litraa ja hydrauliikkaöljy on myös 80 litraa, eli sitä on ihan kohtuu paljon tässä. Ja minullahan ei ole tässä niin kuin minkäänlaista öljyn lauhutinta. Työpuolellahan se on niin kuin se avoin, eli se kierrättää koko ajan sitä nestettä takaisin tankkiin, ja se sillä tankissa jäähtyy ja taas ottaa jäähtynyttä nestettä kiertoon. Ja ajo on tosiaan, niin kuin se on suljettu piiri, eli se pääsääntöisesti kierrättää vaan se sama öljy moottoreiden ja pumpun välillä. Sitten mitä tietysti tulee 4 moottorista ja pumpusta, niin kotelovuotto, niin se menee niin kuin tankkiin, ja sitten sieltä ottaa sitten suodattimen kautta takaisin sille pumpulle niin kuin sen ohivuodon määrä, niin se öljyn vaihtuvuus siinä ajopuolella on niin kuin pieni, eli se ei hirveästi pääse hyötymään tuosta isosta öljytilavuudesta, mutta minulla on tuossa mittarissa ollut tuo lämpötilamittari tuossa ajon puolella, niin me olen voinut siitä seurata tavallaan niiden suljetun piirin öljyn lämpenemistä, että miten se niin kuin käyttäytyy. Niin aika paljon sillä saapi ajaa ja semmoista ajaa, että se niin kuin oikeasti vastustaa. Vähän niin kuin auratessa ja sitten tuossa on koirakentän lanausta tehnyt, siinä on koko ajan niin kuin paineet niin kuin kohtuu korkealla ja ajetaan pitkiä aikoja, niin siinä on niin kuin muistaakseni melkein 40 asteeseen päässyt, mutta ei sen yli vielä, että se nyt ei vielä kovin korkea kyllä ole, että toistaiseksi on niin kuin pärjännyt ilman sitä öljyn jäähytintä. Eli tässä on tuo lämpötila. Tämä on minimi 25, mitä tämä näyttää, että talvella se on meillä aika pitkän tuo 25. Niin tämä vaihtaa tässä tätä LEDiä, eli nyt siellä on se hydrauliikkaöljyn lämpötila-anturi käytössä, ja sitten nyt on taas niin kuin moottorin nesteen lämpötila käytössä, eli tuosta samasta kohdasta niin kuin näkee ne lämpötilat. Tuo on kierroslukumittari, akujännite ja käyttötunnit. Ja rengaskoko, tämä on tämä sama vanne, mikä on niin kuin traktorin näissä perusperäkärjessä, eli 15,3 tuumainen on halkasia, ja sitten renkaan profiili on 10/75, eli 10 tuumaa leveä, ja siitä 7,5 tuumaa sitten tuo profiilin korkeus. Ja mitä nyt tällä on ajanut, niin muuten on hyvä rengas ollut, mutta tuolle nurmikolla kun ajaa ja vähänkin jos otat kyyttiin vielä jotakin, niin monta kertaa jos ajat samaa reitti, niin nurmikkoon jääpi kyllä urat, että sen puolesta niin kuin pikkusen leveämpi, niin olisi parempi, jos tuolla nurmikolla enemmän pitäisi ajella. Ja tämä työkiinnike, niin tämä on tosiaan vilan kiinnike. Kun tämä oli vilan 1005 tämä kuorma ja aihio, mistä meitä niin kuin rakensin. Ja käytännössä se on tuohon asti niin kuin melkein niin kuin se kuorman alkuperäinen, että tästä ne lähtevät aisat, mitkä jatkuu sinne traktorin konepellisivulle, niin ne on vaan niin kuin vedetty poikki. Ja tietysti tuo nosto on nyt muutettu yhdelle sylinterille tuosta keskeltä, että aikaisemminhan se niin kuin tuli tänne melkein näille main se nostosylinterin kiinnike. Mutta tämä kuormaja on kyllä toiminut hyvin ja näkyvyys on niin kuin ihan hyvä. Ja hydraulinen työkalun lukitsi niin on niin kuin todella jees. Tykkään siitä, kun voi trukkipiikit laskea, ottaa kauhan ja kun vivusta vaan pistät lukot päälle ja pois, niin ei tarvitse hyppi kopista sen takia, niin on ollut kyllä tosi hyvä. Ja tuosta saa valita tuon niin kuin ulkoisen hydrauliikan käytön tuolla keulilla. Eli silloin kun se ei ole päällä, niin silloin tällä vivulla säädetään niin kuin tätä hydraulista työkiinnikettä. Siellä on sylinteri tuolla sisällä. Ja sitten kun napista painaa, niin sitten sitä saa niin kuin ulkoisen lähön otettua. Ja tällä puolella on sitten niin kuin moottorikäyttöön sopiva piiri. Ja sitten siinä on niin kuin tankin paluu, koska monesti moottorissa on kotelovuoto. Mutta tätä voi käyttää myös sylinteriohjauksen, kunhan siinä on tämmöinen lisäventtiili välissä, niin kuin on tässä aurassa. Kuormajan ohjaus tapahtuu tällä joystikilla. Eli perinteisesti tuosta nousee, laskee ja kippi toimii sitten sivusuunnassa.
Ja sitten täällä on tämä Jootran alkuperäinen lohko. Ja siinä on tuo se moottorikäyttöpiiri, mikä on tuolla oikealla. Niin se jääpi niin kuin päälle. Ja tätä voi käyttää myös just tosissaan vaikka siinä hydraulisessa halkojassa, eli jätät sinne paineen ja sitten siellä olevat venttiilit tekee sillä paineella ja mitä haluaa. Tuosta toimii sitten tuo työkiinnikkelukitus kautta tuo vasen ulkoinen piiri. Ja sitten on vielä 2 niin kuin tyhjää. Tässä näissä ei ole niin kuin mitään. Etkä vielä niin kuin, jos keksii jotakin mihin tarvii hydrauliikka, niin tänne asti tullaan jo paine, eli se on vaan tuolta sitten lähti letkulla eteenpäin. Tässä on sitten hitteen nopean puolen vaihto. Eli eteenpäin on nopea asento ja sitten hidas asento, niin sekin on tästä nopein niin kuin laittaa päälle. Ja lattialla ei ole mitään muuta kuin ajopoliin, eli eteen tai taakse. Ja joku saattaa ihmetellä, että missä se kaasupolin on, niin tässähän sitä ei ole. Eli tässä on sähköinen tuo kierroksen säätö. Eli tuosta kun laitetaan kytkin päälle, niin se nostaa kierrokset siihen mihin ne nyt on säädetty. Ja säätö tapahtuu tästä potentiometri kääntämällä. Nyt on polttoainemittari ja virta-avaaja, hehkun merkkivalo, laturin merkkivalo ja öljynpaineen merkkivalo. Eli tässä on niin kuin ajovalot, niin on parkkiasento ja sitten niin kuin ajovalot. Ja tämä on sitten tuon syöttöpumpun semmoinen kylmäkäynnistysennakko. Eli tätä voi vettää, kun on kylmäkeli, niin se vähän muuttaa pumpun ennakkoon, niin se käypi vähän nätiin. Meillä on orbitrooli. Ratissa on korkeussäätö, kun nuo löyssä ja vaan koko paketti siirtää ylös alas. Ja sitten siinä on myös niin kuin kuluman säätö. Siellä on tuommoinen saranapiste tehty, eli jos haluat vaikka rattiin niin kuin vähän lähemmäs syllin, niin onnistuu. Ulomas ei juuri nyt saa siinä tulee tuo lasi vasta, niin ei mahu urakkanupilla pyöritellä kohta, jos lisää laittaa. Sitten on radio ja puhaltimen säätö. Eli tässä on lämmityslaite kopissa, niin tämä on niin kuin lämmin koppi. Sulakkeet vielä puuttuu, kun mulla on kattoverhailu laittamatta. Ja pissapojan pullo totta kai siellä on näkyvillä, niin se on laittu lissi. Ja tässä on 240 Volvon viikset, niin siinä toimii pyyhkiät tällä puolen viiksestä ja tihku toimii ja vesurin pumppu toimii. Ja tällä puolella on sitten niin kuin vilikut ja pitkät. Ja päävirta on täällä kopissa, niin sitä jos unohtaa, niin ei tarvitse kopista hypätä, sapi laittaa tuosta aina pieleen ja pois. Nämä aikaisemmat jutut, mitä me tässä kävin läpi, niin nämä nyt osittain on niin kuin joillekin tuttuja, koska jos on katsonut ne muut videot, niin nämä nyt on käynyt jo selväksi aikaa sitten. Mutta katsottahan nyt semmoista, mistä en ole vielä sanonut juuri mitään kenellekään. Eli paljon tämmöisen koneen tekeminen nyt sitten lopulta maksoi. Me on pitänyt Exceliä aika lailla kaikesta, merkannut sinne mikä se on ollut ja paljon maksanut. Ja kyllähän sinne viiva alle niin kuin sitten kaikesta, niin kyllähän ne summa kertyy. Ja on nämä vähän tälleen niin kuin ossiin, jotta tämä niin kuin vähän ehkä avaisi, mihin sinne niin kuin menee yleensäkin tämmöisessä niin kuin eniten rahaa. Ja en ihan kaikkia jaksa niin kuin erotella. Niin tässä niin kuin ehdottomasti isoin kakku, mikä tähän niin kuin meni, niin hydrauliikkaan. Eli yli 2,5 tonnia on niin kuin mennyt uusiin ossiin, mitä on ostanut. Siihen ei kuulu niin kuin vielä nämä, mitä tuli niin kuin tässä alkupaketissa mukana. Jos nämä kaikki osat olisi ostanut uutena, niin tämä olisi ihan eri numerolla vielä tämä kokonaissumma. Mutta hydrauliikka-osat on niin kuin kalliita. Ihan niin kuin perus kaikki nippelit, pienetkin liitosadapterit ja muut, niin on kyllä niin kuin arvokasta tavaraa. Ja varsinkin jos vielä niin kuin joutuisi ostamaan sillä hinnalla, millä ne niin kuin netissä monet myypi niitä. Et itse kävin suurimman osan hakemassa tuosta MTP-hydrauliikalta Joensuusta, niin sain kyllä hyvää palvelua sieltä ja hintojakin pyöristivät kyllä mukavasti, että
Ei jos tämmöisenkään numeron päässyt, jos olisi suoraan netistä vaan niin kuin tilannut jostain verkkokaupasta. Mutta niin kuin yleisesti hydrauliikka on arvokasta. Sitten toinen iso kakku, niin ihan niin kuin perusteräs. Metalli niin kuin mitä nyt on mennyt runkkoon, niin kuin putkitarviketta, lattaterästä, levyterästä, mitä kaikkea, niin kuin pienimmätkin umpitangot, mitä on, niin ne on niin kuin merkattu tähän teräkseen, niin melkein 1300 € niin kuin meni niihin. Ja se ei tosissaan sisällä niin kuin tätä kuormaa ja runkkoa eikä koppia, koska ne kuuluu taas tuohon niin kuin aihiopuolelle, mutta ihan niin kuin mitä on käynyt kaupasta ostamassa niin kuin terästä. Ja sielläkin niin kuin, välillä kävin niin kuin tyyliin jostain marketista, missä on pieniä, helposti saatavilla ohi mennessä, niin otin jotakin, niin siellä on totta kai kalliimmat hinnat. Suurimman osan kävin sitten noilta ihan niin kuin erikoisliikkeestä, mitkä myypi vaan niin kuin rauttaa ja metalleita, niin siellä on niin kuin paljon järkevämmät hinnat verrattuna noihin marketteihin, että kannattaa niitä käyttää hyväkseen, jos on. Tai sitten uusiokäyttää, niin kuin, jos on jotakin metallia, mikä nyt ei niin kuin ruostunut puhki, niin kyllä sen voi uusiokäyttää ihan hyvin niin kuin muokkaamalla niin melkein mihin vaan. Ja sitä pyrin itsekin käyttämään, että kyllä näistäkin aisoista, mitkä ne sivupalkit esimerkiksi pistin poikki, niin kyllä sitä on käytetty täällä monessa kohdassa sitä samaa metallia. Mutta nykypäivänä teräs on tosissaan kallista. Sitten seuraava kakku, huolto 840. Eli sillä on niin tehty tuohon moottorin huolto, tiivistesarjaa ostettu ja vaihdettu suodattimet, nesteet. Ja taisin tähän huoltoon laittaa sitten sen ajopumpun sisuskalut. Eli Kiinasta tilasin niin kuin kaikki uudet sisuskalut siihen, niin se oli melkein puolet tuosta. Et sen takia tuo huolto on niin kuin iso osa, koska tässä on niin paljon niin kuin vanhaa ja käytettyä osaa ja osa on niin kuin ollut seisonut monta vuotta, hyvät vuosikymmeniä, niin että kyllä väkisin niin kuin joutuu huoltoa tekemään, kun tietää, että niin kuin omaan käyttöön tulee, että ei tarvitse koko ajan pelätä sitten, että mikä sillä menee. Ja seuraava osa, aihiot, 730, niin jos me en ole saanut näitä aihioita niin kuin pääsääntöisesti hyviltä tutuilta ostettu, niin jos ne ei olisi näin halvalla mulle myynyt, niin minulla ei olisi tätä konetta tässä ollenkaan. Että se on niin kuin ihan vaan fakta. Että tarpeeksi halvalla kun sain, niin siitä sitten kipinä päälle ja kun tekemään. Ja sitten pikkuhiljaa, kun siihen työntää sitä rahaa, niin se summa sitten lopulta kasvaa vähän isommaksi. Mutta aiheet oli kyllä niin kuin järkihintaiset. Ja siinä ensimmäisessä aiheessa niin tuli tosissaan tuo koppi, renkaita, ajomoottorit, se 1.6 vaparikone ja nuo pumput ja jotain muuta irtokammaa. Eli tästä lähdettiin niin kuin liikkeelle. Ja sitten tähän kuuluu myös se toinen moottori, eli tämä turbokone, niin se kuuluu myös tähän aiheohintaan. Ja sitten tämä vilan kuormaaja, niin se on niin kuin tähän kanssa laitettu. Eli tuota kun katsoi, niin aika paljon sain niin kuin järkevään hintaan. Sitten seuraavaksi suurin on ollut sähköt, 560. Eli siinä on nämä kaikki valot, sähköflektiä, johtoja, pistokkeita, sulakebokseja, niin kuin tämmöisiä yleissähköjä oikeastaan, että moottorissa nyt ei muuta sähköä olekaan kuin laturi ja startti, sammutusolenoidi, niin ne nyt ei kuulu tähän, ne tuli siinä moottorin mukana, mutta niin kuin tässä koneen sähköjä, että valoja suurin osa. Ja sitten nämä renkaat, tässähän oli alun perin niin kuin erilaiset etukumit, ja takana oli sitten se Joutran alkuperäiset, ne oli vähän niin kuin pienemmät, niin periaatteessa olisi voinut ihan hyvin niilläkin ajella, että tämä on vähän niin kuin tämmöinen ylimääräinen kulu, mutta halusin niin kuin yhtenäisyyden takia, että on kaikissa nurkissa samannäköiset ja kokoiset renkaat, niin tähän kuuluu nuo 2 vannetta on ihan uutta ja sitten 4 rengasta uutta, niin kuuluu tuohon hintaan. Sitten kopin osat 420, niin siinä on oikeastaan niin kuin nuo kopin lasit ja tiivisteet. Ja sitten taisi olla jotakin noita lämmityslaitteen letkuja, mitä niin kuin on laitettu. Että
Muut on mennyt niin kuin muihin kategorioihin. Ja sitten tämmöinen yleinen muut 400 €, eli kaikki maalit, jotta pikkupultteja aina silloin tällöin käynyt hakemassa ja muuta tämmöistä nippeliä sun muuta, niin ne menee tuohon muut kategoriaan. Ja sitten pienimpänä nyt, mikä on eroteltu, niin laakerit 226 €, eli ostin siis, eli vaihoin tähän kuormaan ja niin kuin kaikki laakerit, mitä tässä on ihan uutta, koska ne vanhat oli tyyliin niin kuin osat jo hävinnyt, tapit oli ihan soikkeet. Niin kaikki laakerit on vaihdettu. Keskinivelessä totta kai uudet laakerit ja takakeinossa uudet laakerit. Eli vaikka tämä nyt on niin kuin kasattu vanhoista osista ja tämmöinen itse tehty, niin kuitenkin pitäisi olla paljon käyttötunteja eessä niin kuin näiden osalta. Et siellä on kuitenkin uutta osaa aika paljon. Pitää nyt tässä videon jälkeen ruvetakin rasvaamaan taas näitä kuormajan osia, niin kun laittaa tuon aura eteen. On ainakin hyvässä rasvassa, niin ei tarvitse heti 200 € taas laittaa ja sitä työmääriä noihin laakareiden vaihtoon. Muistakaa rasvata vehket. Ja kokonaissumma tästä kertyy niinkin iso kuin 7,5 tonnia. Että ei se ilmasta ole tälle niin itse tehtyllekään tämä koneen hommaaminen. Että ainoa mikä siinä tulee, niin se tulee silleen niin pikkuhiljaa, eikä kertarytkäsy, niin kuin, että jos ostaisit valmiin. Ja sitä tietysti voi aina kysyä tälle, että onko tuossa mitään järkeä, että voisit ostaa jonkun isomman pyöräkuormajan, saisit 7,5 tonnilla jonkun Volvon pyöräkuormajan ihan varmasti, mutta siinä on pari juttua, mikä niin kuin puoltaa taas tänne omasta mielestä. Ensinnäkin ne on isoja. Pienet pyöräkuormat, niin kuin, tämäkin nyt on jo kohtuu iso verrattuna johonkin ihan pienempiin, mutta niin kuin tämmöisessä pienemmässä mittakaavassa, niin ne on todella paljon kalliimpia kuin isommat pyöräkuormat. Et 7,5 tonnilla, niin veikkasin, että just nyt lähtisi niin kuin torista ehtimään, niin saisi jonkun liukuohjatun avantin sillä, tai jonkun muun vähän halvemman, ehkä kopillisen koneen saattaisi saada, jos se on niin kuin, huonossa kunnossa. Mutta siinäkin, että ostohinta, jos on 7,5 tonnia, niin se ei luultavasti ole vielä ihan niin kuin siinä. Et sekin kuitenkin pitää luultavasti huoltaa, vaihtaa osia, laakereita, saattaa porssiin joku hydraulikkakomponentti, mikä sitten maksaakin, koska se on joku tietyn merkkinen osa, niin se saattaa se hydraulikkakomponentti maksaa jo niin kuin useamman tonnin suoraan. Niin sinällään tässä on kohtuu hinnakkaat. Kattelin just noita vetomoottoreita, että jos nämä vähän isommat hommais, niin kappale nyt en ole nyt silleen tarkasti katsonut, mutta sanotaan nyt 500 € kappale. No sekin jo niin kuin 2 tonnia, mutta on olemassa myös tämmöisiä moottoreita, mitkä maksaa 1 ja 2 tonnia, niin siinä on vähän ero kyllä. Ja sitten toinen, mikä jos ostat jonkun isomman vanhan pyöräkuormajan, niin se vie tilaa enemmän, se vie polttoainetta enemmän. Tämä on aika vähäruokainen loppukädessä tuo moottori. Niissäkin vanhassa Volvon pyöräkuormeissa esimerkiksi, niin siinä on äkkiä lähtee rahaa palaamaan, kun sieltä voimasiirrosta joku muun niin lävähtää tai joutuu huoltamaan, niin se ei ole halappa lysti sekä, että ja se ei sitä arvoa nosta, vaikka se niin kuin korjaat sen niin juurikkaan, että toinen myypi samanlaisen koneen, missä on se alkuperäinen vielä toimiva osa. Se on se sama hinta kuin se siun kone, mihin se laitoit just 5 tonnia lisää, niin ei sitä niin kuin vaan sitä enempää maksata. Niin siinä on puolensa ja puolensa. Niin kuin. Ja en tiedä, jos tämän myyntiin laittaisi nyt sillä 7,5 tonnilla, niin ostaisiko tätä kukkaa itse tehty, mistä sen tietää, miten se leviää ja ei mitään huoltoa, varaosat on niin kuin, että ainoa vaan niin kuin tekijän suusta mitä on, niin ymmärrän kyllä, että tämän niin kuin arvo ei välttämättä säily samalla tavalla kuin versus, että ostat jonkun valmiin merkin, mutta tämä tuli itselle tehty niin kuin käyttöön, niin sen käyttöarvo on se, mikä tässä niin kuin, minulle on niin kuin tärkeä. Ja se, että sen pystyy nyt todellakin itse niin kuin huoltamaan, koska sen on itse rakentanut, niin sen tietää joka mutterin, miten ne on ja mikä siinä on niin kuin tarina takana.
Mutta varoituksen sana, että jos saatte hyvän aiheon halavalla, niin muistakaa, että rahaa siihen menee joka tapauksessa jonkun verran, että se on vain kylmä fakta. Mutta toivottavasti, että tämä kone nyt toimii niin kuin näin ilman mitään rikkoja, että se pumppu oli ainoa, mikä nyt vähän niin kuin alkoi jännittämään, että onko siinä niin kuin sellainen tyyppivika, kun se sitä sokkaa pisti poikki. Nyt on toistaiseksi toiminut vuoden, mutta muuten on niin kuin ollut ihan ok. No ehkä voisi nämä vetomoottorit olla pykälän isommat, että siinä olisi vähän enemmän sitä kulkua. Ja nyt jos niin kuin suunnittelisin uudestaan alusta, niin tekisin erilaisen tuon pumppujen ja moottorin sovituksen. Eli nythän se on siellä niin kuin ketjupyörällä ja ketjulla, niin se on aika äänekäs ratkaisu ja vepi vähän tilaa tuolla, eikä ole niin kuin kovin huoltoystävällinen, eli siellä kun pumppu porssi, niin se on tuosta penkki kippanttu, niin siellä on luukku, mistä pääsee tekemään näin, pystyy vaihtamaan sen pumpun työläs, tai sitten pitäisi purkkaa moottoripumppupaketti pois tuolta takkaa kokonaan. Mutta se vaatii sitten taas nesteiden laskuja sun muuta, että ehkä siihen moottoripumppupakettiin vähän kiinnittäisi enemmän huomioon nyt, jos alusta lähtisin tekemään. Mutta kone toimii kyllä näinkin, että aina sitä on niin kuin päivitettävää löytyy joka laitteesta. Niin siinä ehkä tuo isommat ajomoottorit ja jos noisin pumppuihin tullaan jotta ongelmaton vedon takia, niin luultavasti siinä vaiheessa teen sitten sen uuden sovituksen ja katsoa, vaikka jos sattuisi löytymään vähän isompaa työpumppua siihen samalla sun muuta, mutta en nyt vielä lähde niin kuin tieten tahtojen päivittämään sitä puolta. Koppiin vielä pitäisi tehdä sisäpuolelle vähän niin kuin pehmustetta. Se on nyt täysin metallipinnalla, niin se on aika niin kuin semmoinen kova ääninen. Tuossa huomasin, kun minulla oli auto käynnissä vieressä ja me istun tuolla kopissa sille, että tämä ei ollut päällä, niin se kuului se auton käyntiäänti tuolla kopissa paljon kovempaa, mitä niin kuin seison siinä auton vieressä, että se niin kuin lähtee resonoimaan tuolla kopin sisällä. Ja sinne pitäisi tehdä vähän verhoilua. Ja sitten tuonne alapuolelle, niin siellä on aika paljon noita hydrauliikkaletkuja niin kuin näkyvillä. Niin tarkoitus olisi tehdä pellistä sinne semmoiset suojat, että jos vaikka joku letku rupeaa vuotamaan, niin se ei niin kuin tule suoraan niin kuin jaloille, vaan sinne tulee ne suojat. Ja samaan niihin voisi laittaa sitten äänieristystä vähän, että se rauhoittaisi niin kuin kopin äänimaailmaa. Ja tuo sähköinen kierroksen säätö, niin se kyllä toimii, mutta se on pikkusen semmoinen seilaava se pikkusen niin kuin humppa, niin se jotenkin korvalle on niin kuin tyhmän kuulonen. Sitä ehkä voisi vielä vähän säättää, mutta varmaan niin kuin paras olisi varmasti ihan se mekaaninen syöttöpumpun säätö, mikä olisi tehty siihen työkonekäyttöön, että se pumpun sisuskalut hoitaisi sen ja olisi vaan mekaaninen vipu. Mutta se oli sen verran arvokasta, kun kysyin tuosta yhdeltä firmalta, että mitä se olisi maksanut, niin päädyin tuohon sähkössä ainakin toistaiseksi. Toimii kyllä totta kai tämäkin, mutta katsoo sitten, jos tulevaisuudessa joskus löytäisi semmoisen pumpun, niin voisi sen vaihtaa. Varmasti jäi jotakin kertomatta tästä koneesta, en itsekään muista kunnolla kaikkea, mutta aika paljon kyllä selviää niistä rakennusvideoista, jos joku tietty osa-alue kiinnostaa, niin ne on kyllä nimetty silleen, että sieltä voi katsoa ne muutamat jaksot sitten siitä aihealueesta. Ja jos on vielä jotakin kysyttävää, niin pistäkää kommentteihin, niin me vastailen ihan mielellään kysymyksiin, jos niitä on. Mutta joo, minun pitää ruveta tässä nyt huoltamaan, rasvaamaan ja iskeä tuon aurakeulille ja lähteä vähän lunta lykkimään, niin kuin tullut lisää. Jees, ensi kertaa. Moro!